Minä olen Silja Heikkinen ja tulin kertomaan teille minun uskon tulosta ja miten Jeesus on muuttanut minun elämän. Minä olen syntynyt uskovaan perheeseen, mutta sitten kun minä olin alakouluikäinen, niin minun vanhemmat erosi ja elämä muuttui. Sitten tuli teini-ikä ja sitten tuli kaikki kiinnostus päihteisiin, alkoholiin, tupakkaan. Sitten tuli poikaystävät. Se elämä oli aika semmoista, viikonloppuna juhlittiin ja istuttiin siellä poikien autojen kyyvissä. No sitten rupesin seurustelemaan ja siinä oli sitä viikonloppujuhlimista, mutta jotenkin rupesi tuntumaan, että tämä ei ole sitä elämää, mitä minä haluan, ja jotenkin se kaipaus johonkin muuhun, mutta ei sitä sitten osannut niin kuin elää muunlaista elämää. Kunnes sitten saatiin 2 lasta. Elin siinä sitä vauvalapsiarkea ja elämä vaan pyöri sen ympärillä ja niiden asioiden ympärillä. Halusin suorittaa semmoista täydellistä äitiyttä ja siinä oli niin kuin tosi hyviä juttuja mukana, mutta myös sitten tämmöisiä niin kuin rupesi tulemaan vyöhyketerapiaa ja homeopaattisia tuotteita suositeltiin oli vähän semmoista fanaattista, niin kun, vaikka me sitä halunnut myöntääkään, niin jotenkin sitä paikkasi sitä tyhjyyttä niin kun tämmöisillä asioilla ja koki olevansa, niin kun, sai siinä kokea olevansa tärkeä. Ja no sitten tuli jossain vaiheessa tämmöiset verkostomarkkinointituotteet mukaan ja minä rupesin semmoista niin kun omaa hyvinvointia miettimään ja ehkä se keskittyminen siihen niin kuin omaan itseensä ja semmoista pinnallisuuttakin. No sittenhän minä innostuin niistä energiahoidoista ja minä ajattelin, että no nyt minä olen löytänyt sen jutun, mitä minun pitää elämässä tehdä. Eli minä kouluttauduin energiahoitajaksi ja minä rupesin tekemään niitä energiahoitoja sitten muillekin. Ja siellähän oli, niin kuin, että sehän oli semmoista kiehtovaa, koska niin kuin siinä tapahtui hoidoissa erilaisia asioita ja minä ajattelin, että nyt minä niin kuin saan auttaa kaikkia ihmisiä ja kaikki ihmiset tarvitsevat näitä energiahoitoja, että me saadaan kaikki ne traumat sieltä niin kuin hoidettua ja sit ihmiset on paljon eheämpiä. Sitten tuli siihen mukaan tämmöiset eteeriset öljyt, nehän hyvän tuoksuisia öljyjä, mutta siinä markkinointiin myös, että se hoitaa niin kuin kehoa, mieltä, sielua ja erilaisia vaikutuksia, että kun laitat tätä öljyä, niin se tuo sinulle rahaa tai se tuo sulle rakkautta, se poistaa sinulta jonkun trauman ja mitä kaikkea siinä niin kuin olikaan. Et me höyrähin sitten niihinkin ihan täysin ja me ajattelin, että kaikkien pitää näitä öljyjä käyttää ja mulla oli siis semmoinen valtava tarve auttaa. Se oli niin kuin, että minä vaan niin kuin, että minä haluan auttaa, vaikka todellisuudessa minun olisi pitänyt niin kuin kääntää katseen niin kuin itseeni myös, että, niin kuin, että minä olen itse se avun tarvitsija. Ja varmaan jonkinlaista semmoista, niin kuin, mikä se läheisriippuvuuttakin siinä on ollut semmoista, että kokee olevansa tärkeä, kun saa auttaa toisia. No sit siinä meillä tuli lasten isän kanssa ero ja minä koin, että se on nyt niinku tämmöinen tarkoitus ja minä olin sitä ennen käynyt selvännäkijöillä ja ehtinyt sitä kautta vähän niinku vastauksia siihen elämään, että mitä kohti minun kannattaa mennä ja sitten katseltiin tarotkortteja, enkelikortteja ja yritin niistä vastauksia löytää, että mihin universumi johdattaa minut ja tämä, että jotenkin ja miten niin kuin omilla ajatuksilla me pääsen niin kuin eteenpäin siihen suuntaan, mikä tuo minut onnelliseksi tai mistä tulen onnelliseksi. No sit vaikka mulla oli ne hyvinvointituotteet siinä ja näin, mutta sitten kuitenkin se baareissa juoksentelu ja semmoinen tuli taas tupakan poltto uudelleen, minkä olin jo lopettanut aikaisemmin ja viikonloppujuhlimiset ja se rakkauden etsiminen sieltä baareista, ihmissuhteista, niin sehän oli, se niin kuin oli aika ykkösjuttu siinä elämässä.
Ja joka kertahan sitä vaan niin kuin päätä seinään sai lyyvää, että ei se, niin kuin se rakkaus tullut niistä ihmissuhteista. Päinvastoin, että oli semmoinen olo, että aina tulee jotain hyvää eteen, mutta niin kuin matto vetää sitä jalkojen alta. Ja siinä ei ollut sitä rauhaa, vaikka minä koko ajan yritin etsiä rauhaa erilaisilla keinoilla. Mutta ei sitä oikeasti ollut. Ja minä koko ajan jotenkin niin kuin ajattelin, että jotain on tulossa, että minä niin kuin ootan jotain suurempaa, mutta en tiennyt, että mitä se niin kuin sitten on. No sitten olin taas tosi turhautunut johonkin ihmissuhteeseen ja sitten minä ehkä niin kuin rukoilinkin, että nyt minä tarvitsen jotain apua tähän, että minä olen niin kuin jotenkin niin turhautunut. Mä olin sinä aamuna rukoillut ja sitten me kävelin kadulla, niin siellä kadulla tuli vastaan naisia ja ne tuli kysymään, että tai sanomaan, että tiesitkö, että Jeesus rakastaa sinua. Ja minä sitten ajattelin, minun vähän rupesi naurattamaan, että kyllähän minä olen tiennyt, koska olen kuullut lapsenakin nämä asiat ja äiti on näistä puhunut. Ja vähän nauratti, mutta samalla minä niin uskon, että tämä on niin hyvä juttu, tai tiesin. Ja sitten me rukoiltiin pelastusrukous siellä kadulla, joka tuntui jotenkin aika koomiselta, että tässä minä nyt olen ja minä rukoilen näiden naisten kanssa. Silti tuntui, että tämä oli niin kuin hyvä juttu. No en minä tiennyt sit, mitä siitä niin kuin tapahtui, että olisi kiinnostanut lähteä seurakuntaan, mutta ei siinä rohkeutta kuitenkaan ollut itsellä lähteä yksinään. Meni 5 vuotta ja sitten minä tutustuin erääseen ihmiseen. Ja hän oli sitten tullut just uskoon tästä uushenkisyyden parista. Ja sitten me rukoiltiin taas tämän naisen kanssa ja jotenkin mulla tuli sitten semmoinen selkeys, että tämä on se, niinku, se juttu. Ja tuli se totuus ja selkeys ja rauha. Että sitten tuli oikeasti se rauha. Ja minä sain jättää kaikki ne menneet asiat elämästä pois. Ja jotenkin tuli semmoinen olo, että niinku otettiin kyllä taakka harteilta pois. No sitten minä lähdin seurakuntaan ja tutustuin siellä uusiin ihmisiin ja minä niinku tajusin, että näähän on ihan tavallisia ihmisiä ja että siellä on, niinku, on miehiä ja naisia ja niinku, että oikeasti nämä, on, niinku, että nämä ei olekaan niitä tylsiä, kuivia, uskovia, jotka on niinku tosi suppekatseisia, vaan että nämähän on oikeasti niinku oikealla jäljellä ja näillä on ilo ja rakkaus ja oikeasti semmoinen niinku rakkaus toisia ihmisiä kohtaan, että se ei ole enää sitä teennäistä tai semmoista, että siitä tulee oikeasti, että se on niinku aitoa. No nyt minä olen ollut 3 vuotta uskossa. Minä kävin kasteella aika heti silloin, kun uskoon tulin. Ja tässä on kyllä Jumalan kanssa saanut käydä kaikenlaisia asioita läpi ja vaikka ei ole aina ollut helppoa, niin tietää, että saa niinku antaa ne asiat Jumalalle ja että niistä oikeasti pääsee vapaaksi. Niitä ei tarvitse enää omassa päässä analysoida ja pähkäillä ja ihan turhautumiseen asti, vaan voidaan luottaa, että Jumala kyllä ne kantaa meidän puolesta ja se viha ja kaikki, mitä siellä sisällä on ollut ja suru, niin nekin on, olen vapautunut niistä ja päässyt eheytymään ihmisenä. Ja nyt mulla on se rauha, ihan se oikeasti se rauha, mitä minä etsin. Ja Jumalalta on saanut sen rakkauden myös. Ja sen, että Jumala on täyttänyt sen tyhjyyden. Ja sitten siihen vielä lisäksi on löytänyt sen puolisonkin, joka on Jumalan tahdon mukainen. Ja me saadaan elää semmoista Jumalan tahdon mukaista elämää. Ja vie sitä ilosanomaa eteenpäin. No, tähän loppuun haluan sanoa, että kyllä se Jeesus on ainut tie, totuus ja elämä, niin kuin Raamatussakin sanotaan. Ja se rauha ei tule muuta kautta kuin Jeesuksen kautta. Luen teille tämän
Johanneksen evankeliumin luku 10 ja 9-10. Minä olen portti, se joka tulee sisään minun kauttani pelastuu. Hän voi vapaasti tulla ja mennä, ja hän löytää laitumen. Varas tulee vain varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut antamaan elämän, yltäkylläisen elämän.